entinen poliisi Esko Riihelä Galleen Kallela, hyvää huomenta. Hyvää huomenta kaikille, juu. Missäs päin liikennepoliisi Ylivääpeli olet menossa? No, täällä ollaan Helsinki-Vantaan lentokentällä. Okei. Okay. On kova tilanne. Mikäs teidän toimenkuva siellä on? Mikä on tehtävän nimi? No joo, tässä ollaan nyt tehty vähän kaiken näköisiä. Passitettiin meidät tänne näin. Meillä aluksi ollut oikein mitään tässä näin. Katseltiin vaan, että ihmiset nousee oikeisiin koneisiin, mutta nyt ollaan katsottu tuossa turvatarkastuksia, ollaan tuossa seurattu vieressä, että menee ihan hyvin sujuu tuossa noin, ja nyt ollaan sitten viimeinen pari tuntia tuossa katsottu noin, että laukkuhihnalta niin katsottu epämääräisiä paketteja sitten, että ei mene ihan mitä tahansa koneeseen. Mielenkiintoista. Mä oon aina kuvitellut, että liikennepoliisi aina tuolla vaan niin kuin tieliikenteessä on mukana, mutta näköjään tää sun työn sarka ulottuu myös lentoliikenteeseen. Joo, tässä kävi semmonen, että mun auto joutui korjaamolle tossa noin, niin joutui tulla johonkin, mihin pääsee sisälle. Onko löytynyt mitään epäilyttäviä laukkuja? Onhan täällä vaikka minkä muotoista ollut, että tuossa ollaan passitettu niitä sitten uudestaan tarkastuksiin ja koirien ja kissojen kanssa ollaan availtu täällä näitä ihmisiä ja laukkuja. Laukkuja enimmäkseen. Sanoit, että te olette passittanut. Ootko yksin hommissa vai? Ei kyllä. Tuossa toi Timo Soininen on nuorempi konstaapeli. Se on ollut erittäin hyvin tuossa nyt kyllä hommassa mukana. Että ei ole mitään käynyt tähän mennessä. Timo Soininen, mitä mies puuhaa tällä hetkellä ja jotenkin paistaa tuolta rivien välistä, että hetkinen, että te ette aivan nyt, ootteko te samassa tilassa etes? Ollaan me tässä näin, että me täällähän on hemmetin hyviä, siis lentokenttähän on siitä, meidän Helsinki Vantaan lentokenttä saanut kaikki pisteet ja arvostelut ympäri maailmaa, että täällä on parhaimmat kahvilat ja tarjoilijat, että mulla on tässä ihan hyvä paikka, mutta ei tästä kyllä pitkä. Mä voin tuossa kulman takaa käydä katsomassa, mikä siellä on Timolla tilanne. Se on ollut siellä aika vähän aikaa ollut, on hiljaa siellä puoli tuntia ei kuulunut. Mutta yleensä sieltä kuuluu joku ihkaisu, mutta nyt voin mä käydä katsomassa, jos taas vähän aikaa. Joo, mä tuosta katsomassa mä kävelen. Timo! Timo! Se on laukkuhihna siinä niin. Joo, odotat, että ne laukut tulee sieltä niin. Joo, siellä se on laukkuhihna vieressä sieltä. Timo! Odota, että laukut tulee ensimmäisenä! Se menee nyt väärään suhteen! Älä nouse siihen hihnalle! Timo! Se nousi sinne tuohon hihnalle, se meni sinne, kato. Joo, ei nyt ei voi tehdä, sehän sujahti tonne, kato, suoraan tuon koneeseen nyt. Onko Timolla kaikki hyvin? Mitä nyt meinaa tehdä, Esko Riihelä Gallen Kallelaa? En tiedä, tuossa lukee Lissabon. Timo on siis Lissabon. Joo, se varmaan sinne nyt on sujahti tuosta laukkuhihnalta sinne. Väärään suuntaan, kato, me ollaan täällä tämmöisessä paikassa, mihin ei pääse sitten enää, että kun siinä vaiheessa, kun tsekataan sisään, niin sieltähän laukut menee sitten seuraavaan hihnaan pitkin, niin jää tänne tarkastusasemalle, me ollaan täällä. No niin, kyllähän me se ymmärretään, ja sun pitää varmaan jäljittää Timoa. Joo, mä varmaan, tai no katsotaan nyt, eihän se nyt pitkällä toi Lissaboni, että kyllähän sieltä pääsee takaisin. Ja siinäkin on tehtävää poliisilla. Kyllä. Sano vielä tähän loppuun, että millaiset rengaspaineet pitäisi olla Citymasterissa, jos ajetaan ihan täydessä lastissa Ruotsiin? No kyllä siinä pitää lähteä siitä heti liikkeelle, että nyt on kyseessä kumminkin aika pitkä matka, että riippuu, että ottaako lautalla. Että lautalla erilainen ilmanpaine pitää olla, koska ilmasto on tietenkin pahempi. Siellä on alla mennään lautan alle sinne kolmas kansi siellä merenpinnan yläpuolella. Siellä on aikamoinen se viima, että siihen rengapaine pitää olla oikeanlainen. Ja tietenkin sitten jos lähdetään kiertämään tuolta Oulusta ja sieltä Haaparannan kautta, niin siinähän pitää olla erittäin tarkka näiden paineiden kanssa, että mielellään jokaiseen renkaaseen oikea paine, että niitä on nähnyt, kun kolmessa renkaassa on, niin se viertää oikeaan.